Okei. No. Tehdään niin kuin sinä nyt käskit. Our master. Oi, jotain niin kuin ruumista pitäisi nyt vissiin kuljettaa ja viedä se sitten tonne murskaamolle. What the hell? Ja ilman mieluusti, että poliisit huomaa. Ehkä tämä onnistuu. Ja ehkä ei. Hostia. Jaha, mitäs nyt? This is Maria, the car's trap. Meet me at the... mitä? Kalaha Bridge. Aha. No se oli aika likellä, ettei menty tohon ansaan. Mitäs helvettiä? Juonitaanko meitä vastaan? Voiko tämä olla edes totta? Missä sä oot? Se on tää. Tänne vai? Oh! No fuck. Oh! Ei ollut lähellä. No niin, piti jossain vaiheessa testata, että mitä Cloudille käy, jos menee vähän uimaan, mutta todennäköisesti se hukkuu. Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal. I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item. Don't ask me why, I don't know. Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here too. I've seen too much killing, too much blood. This is a friend of mine, okay? She's an old friend, and it's so good. She's someone we could trust. Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions. Hyvänen aika. Onko tämä nyt se kohta, kun meillä aukee toinen saari? Taitaapi olla, jos oikein muistan. Cool, me edetään tässä meidän projektissa. Joka on ihan hyvä, koska mua polttelee se Liberty City Stories. Vaikka en tiedä kyllä minkä takia. Koska... ei se mun mielestä nyt ainakaan parempi ole kuin tämä peli. Joten, jospa mä nyt vaan koitan nauttia tästä matkasta GTA 3 parissa. Asuka and I are gonna have to talk. Why don't you go cruise around? You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs. Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat. Okei. Saatiin uusi työnantaja, jolle menemmekin heti tekemään hommia. We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times. Oh, Asuka, you've got a massager. That's not a massager. Kuulostaa siltä, että tytöllä tulee olemaan siellä kivaa. Toisin kuin ehkä meillä. Meidän pitää nyt sitten todistaa, että me ei enää kuulta mafiaan ja pistää herra Salvatore kylmäksi. Siihen päättyykin sitten herra Salvatoren tarina GTA-peleissä. Salvatorehan ei esiintynyt Vice-Cityssä. Joka muistaakseni... vittu, mä ajoin väärää reittiä. Mun pitää olla siis ajoissa siellä. Ajoissa tuolla paikan päällä.
Niin, mutta San Andreasissa Salvatore esiintyy, mutta koska San Andreas sijoittuu aikajanallisesti 90-luvulle, kun taas tämä sitten 2000-luvun alkuun, 2001, joka on mun mielestä aika jännä, koska... Tai no en tiedä, kun mä en muista, koska tämä peli julkaistiin. Jotenkin jännä, siis mä pidän kaikkea semmoista vähän uutena, mikä on tullut 2000-luvun puolella. Vaikka, jos miettii oikeesti 20 vuotta nyt taaksepäin, niin kyllähän silloin oli kanssa aika niin nykyään jo vanhentunutta teknologiaa. Just tossa juteltiin työkaverin kanssa, että CD-levyt, ei kukaan käytä sellaisia enää. Sitten DVD:t, mikä vittu edes oli Blu-ray, se meni ohi tosi nopeasti. Ei ole vaan enää mitään sellaisia. Aha, hidden pakkakin, no niin, noita pitäisi ruveta keräilemään kanssa. Muistaakseni mä tein tän tästä viimeksi. Nyt vaan silmä tarkkana, muistaakseni se tulee tuolta. Come on. Siellä chatissa tulee viesti, mutta nyt mun on pakko keskittyä kyllä. Hitto kun mä näen vaan, että chatti liikkuu, niin tekis mieli lukea, mutta... Niinhän mä oon sanonut, että kun mä teen kuvauksia, niin mä koitan välttää sitä lukemista. Missä helvetissä se nyt on? Muistaaks mä jotain väärin? Todellakaan muista mitään väärin. Noni. Come out wherever you are. Come out and play. No se ainakin ottaa aikansa. Oi. Ja kukaan ei nähnyt. Hän vain pakenee paikalta. Yön pimeyteen. Tossa oli muuten rampaketehtäviäkin. Pitäisikö ajaa tosta sillain? Eikö se jättänyt mitään jälkeensä? Mitä helvettiä tuolle ruumille tapahtuu tossa? Siinä on ihan selkeästi on ruumis ja se vaan valuu pois. Katsotaan, tää on pakko nähdä. Meneekö se tosta seinästäkin vielä läpi? Ei siihen pysähty. Selvä. Pojat hautas sen sitten aika nopeaa siihen sitten. Noin, meidän mafiasiteet on nyt sitten katkaistu niin sanotusti. Joten päästään jatkaan tuon Yakuza-jengin parissa. Me ei olla siis näköjään lojaaleja muuta kuin rahalle. Mikä tavallaan on ihaltavaa ja sitten taas tavallaan ei. Aha. Use an emergency vehicles. Bring them to the train in the northeast of Portland Harbor. Okei. Okay. Siinä tulee vähän niin sivutehtävä, voi vittu. King Courtney would like a word. Get to the payphone in Aspatria. What kind of place is that? I don't know that place. Eiku, sehän on tuolla minimapissa itse asiassa. No siinä tapauksessa mehän voitaisiin ensin ajaa sinne, ennen kuin me jatketaan näitä, oliko se toinen Asuka? Asuka, niin se hommia. Puhelintehtävät on aina niin kuin vähän semmonen juttu, minkä mä haluan tehdä heti ensimmäisenä.
Ja nää on mun mielestä semmosia, mitkä voi sisällyttää pelailuun. Haloo. Mites musta nyt tuntuu, että tossa ei menetynyt ihan sanasta sanaa subtitleen mukaan? Nyt okei. Käydään kattoo, mikä meininki. Siellä on streamitsätissä sanottiin, että ton olisi voinut hoitaa niinkin, että olisi vaan mennyt tuohon ovelle ton Corleonen eteen ja pistää AK:lla kaikki kylmäksi, mutta mun mielestä toi oli mun, niin kuin toi mun tapa oli semmonen smoothimpi. Todenmukaisempi. Siinä vielä sanottiin, että et sä voi hengala siinä klubin edessä. Aha, no minkä vitun takia mä joudun olla näin päin ja kaikki muut oli noin päin. Mitä vittu? Heppa. Vähän outo startti tälle kisalle, mutta mikä siinä? No niin. Onneksi on helakatin nopea auto alla. Kavereilla on pikkasen vaikeuksia pysyä perässä. Keskuspuisto. Se on kyllä hieno mesta. Tää vittu. Tarvii vetää ihan ympäri. Mitä nää yhdet touhua? Hakeeks nää jossain eri järjestyksessä näitä checkpointteja vai mikä juttu? Tääkin tuntuu nyt tulevan niinku ihan omia reittäjänsä. Ei kun niin joku talikin tälläin näin, joo. Okei, nyt noin soito. Ei tässä mennäkään missään järjestyksessä, vaan heti vaan mihin ilmaantuu, niin pitäis sitten mennä ite ekana sinne. Unohdin tän systeemin tässä. Oi saakeli, eihän mä nyt tohon kerkiä millä. No voi helvetti. Tää on nyt ilkeetä jo. Oi. Fuck. No voi vittu, toi yks ehti. Ei kerennytkäs se häsräs tän tilanteen. Voi paska, mä käännyin just pahasti. Pois täältä. Saa mennä nyt toi pointti jollekin, mutta... No niin, kaikä se poimii se, vai mitä te nyt teette? Ei nää vaan jumittaa. En mä tota kerkeä saamaan. Ei ku mitä vittu väärin. Herran jästä. Ei nyt poliisia tää. Ei vittu, toi yks on jäänyt tonne ihan hollille. Fuck you! No niin, nyt mä oon ite hollilla tässä. Pois tieltä. Ei! No just niin. Kylläpäs tolle nyt pelataan kaikki nää. Iih! Ah, mitä se tekee? Se oli mun onni se. Nyt en kyllä varmasti kerkiä. No en kerkiä, kun me vääriä reittyäkin. No voi paska. Vittu mikä kilpailu. Tässä on jo onnestakin hyötyä, he. Jos kyse olisi pelkästään taidosta, niin mä voittaisin tää heittämällä, mutta... Tässä on niin, jos käy hyvässäkään, niin sä oot suoraan checkpointin vieressä. No niin, enkö mä nyt jo voita tän, hei, come on. No niin. Nice one.
sitten vaan lisää. Ilmeisesti näissäkin taitaa olla se, että nämä lähtee vaan pyöriin sitten alusta nämä tehtävät, kun näitä on tarpeeksi tehnyt. Ride into Epburn Heights, kill me some filthy Diablo boo-boo spin batting up me lady Queen Lizzie. You do the driving and the shooting and the dally and the boot. We'll make sure you don't get cold feet here. You'll need a piece. Let's drive. All right. Streamissa ollaan sitä mieltä, että kyllä nuo puhelintehtävät loppuu kesken. Kyllä ne siellä ekallakin saadaan loppu. Ei enää tullut tuota merkkiä. Mutta se puhelin soi siellä silti. Siellä pääsi niinku ainakin sitä ensimmäistä tehtävää tekee alusta. Hetkonen. Nyt meikä kyllä harhailee. Mitäs täältä päästiin? Ei nyt ei tahon muistaa. Tulee pirusti hittiä. Joku muistikuva mulla on, että niinku täällä jossain oli se alikulkutunne, mutta... Oliko se tästä? Ei. Evan what? Hetkonen nyt. Olisiko täältä? Ei, mä oon kyllä nyt aivan vitun kujalla. Siis hetkonen. Mä en tajua tällä hetkellä yhtään mistään mitään. Kai varmaan yllätä kyllä ketään. Sinänsä.